muutos on suuri mahdollisuus, mutta se herkästi koetaan myös uhkaksi. Ja sinä näet järjestötoiminnassa, Juha, tämän muutoksen, että miten meidän pitäisi suhtautua siihen? Mun mielestä se on nyt niin kuin pakko. Se on ihan selvä juttu, että on se sitten niin tosiaan nämä niin kuin rakenteet, toimintatavat tai se jäsensuhde, näitä on nyt pakko uudistaa. Että kyllä me ollaan sellaisessa tilanteessa, että nyt on niin kuin vaarana, että nukutaan onnen ohi. Mutta tietysti se on inhimillistä, että kun on pitkään tehty ja rakennettu sinänsä niin kuin täysin upeata järjestelmää ja niin koneistoa, jos näin voi sanoa, niin se on totta kai ihan luonnollista, että ihmiset kokee myös muutoksen uhkana, eikä henkilökohtaisesti, että jopa sitten sille aatteelle itselleen. Mutta kyllä siinä niin tilanne tällä hetkellä yhteiskunnassa on niin vaativa, että nyt ei saisi kenelläkään olla sellaista asennetta, että katsotaan nyt vähän, että miten tässä käy. Nyt pitää olla niin sanotusti proaktiivinen, eli olla tekemässä itse muutosta, koska muuten käy sillä tavalla, että joku muu tekee sen sun puolesta. Mutta niin kuin tiedät, niin järjestössä sen muutoksen tekeminen, se ei ole kovin helppoa, koska mielellään toimitaan niin kuin ennenkin ja lähdetään muutokseen vasta sitten, kun on viimeinen pakko. Ja sehän tietysti ei ole viisasta sellainen. Se on juuri näin. Siihen liittyy vielä se tietysti, tai ensinnäkin se, että kysymys on ihmisille itselleen henkilökohtaisesti merkityksellisestä asiasta. Se on siis itseisarvoista toimintaa ja silloin totta kai vielä enemmän sitä ikään kuin panosta siinä, että tehdään tätä asiaa, kun mä olen tähän tottunut ja tämä on hyvin toiminut tähän mennessä. Mutta kyllä mä näkisin, että siinä niin kuin se muutoksen johtaminen tulee niin kuin ihan olennaiseksi. Järjestöthän on niin kuin pohjimmiltaan demokraattisia elimiä ja siellä on totuttu hyvin pitkälle siihen, että päätöksiä tehdään yhdessä kollektiivisesti, mutta kyllä nyt tarvitaan johtajuutta. Et vähän on niin kuin haastavia tilanteita ollut muutamien järjestöjen kanssa, kun toimintaa kehittänyt, niin on huomannut sen, että varsinkin luottamusjohto niin jää vähän passiiviseen asemaan niin kuin siinä strategisen muutoksen tekemisessä. Miten luottamusjohto saadaan innostumaan tästä, koska he ovat monet harrastuksesta mukana järjestötoiminnassa? No tietysti voi vedota ensin ihan siihen niin kuin omaan tuntoon, että jotta tämä hyvä toiminta saadaan säilytettyä jatkossakin, niin tarvitaan muutosta, tarvitaan kehittämistä, tarvitaan uusia toimintatapoja. Mutta ehkä positiivisesti ajateltuna voisi ennen kaikkea lähteä siitä niin kuin, kivasta näystä, siitä houkuttelevasta tulevaisuudesta, eli visiosta tai vastaavasta. Eli luodaan sellainen visio, joka on toteuttamiskelpoinen, joka innostaa, joka on vähän maanläheinenkin. Sen ei tarvitse olla mikään taivaita syleilevä, mutta sellainen kuitenkin, että porukka kokee luottamusjohtoon myöden, että hei, tämä on sen arvoinen juttu, että nyt voidaan pistää tässä vähän niin kuin uusi vaihde päälle. Kyllä kai ilmeisesti tosiasia on niin, että tässä kuitenkin ammattijohdon pitää olla hyvin proaktiivinen tämän muutoksen tekemisessä. No näin se järjestöissä käytännössä on, että meillä on varsinkin yritysmaailmaan nähden niin vähän tällä tavalla niin kuin toisinpäin tämä tilanne, että tämä luottamusjohdon harrastuspohjalta toimivan niin kuin tekeminen niin sinänsä hyvin arvokasta, mutta tahtoo yleensä vähän jäädä jäädä varjoon siinä, että ammattilaiset sitten valmistelee asioita, mutta että kyllä siinä on täysin mahdollista löytää hyvä tasapaino. Totta kai operatiivisen johdon palkatun henkilöstön rooli on merkittävä sikäli kun niitä on nimenomaan aloitteen tekijänä.